Ohjauskorolla keskuspankki säätelee hintojen heilumista. Synkkinä aikoina ohjauskorko laskee ja markkinoille virtaa halpaa rahaa. Asuntolainojen korot laskevat ja käteen jää enemmän. Näin tavallinen palkansaaja innostetaan kuluttamaan, jotta tekijöille riittäisi työtä. Nousun kiihdyttyä liikaa myös ohjauskorkoa nostetaan. Näin kulutusta hillitään, jotta ylikuumeneminen ei romauttaisi rahan arvoa. Kyllä raha-asiatkin voi kertoa niin, että ymmärtää. Raha. Ilta-Sanomissa joka päivä.